Morjesta. Tulin kertoa teille tämmöisestä todella hauskasta ja tehokkaasta twitching-vieheestä, eli Rapala Twitching Sad -uistimesta, joka on ikään kuin tommonen pieni jerkki. Ja 8 senttiä ja 13 grammaa takaa on aika loistava paino tämmöiselle pienelle vieheelle, koska sehän lentää tuommoisilla kevyillä välineillä tosi hienosti ja pitkälle ja on mukava uitettava. Tämä on oikeastaan tosi kiva erikoistyökalu tässä lämpimämmässä vedessä. Voidaan kalastaa isoja ahvenia täältä. Nytkin mä oon tämmöisessä paikassa, kasvustoisessa paikassa, joka suosii oikeastaan tätä viehetyyppiä. Eli päästään jerkkaamaan tämmöistä ikään kuin todella pientä jerkkiä pikkukalamaista. Mulla on siinä vielä tommonen bladed ripple koukku tossa VMC-uutuuskoukku. Mutta onpa mulla täällä muutama ilman tommosta erikoiskoukkuja, aika hienoja värejä, tumma väri, tommonen perus syöttikala, ja tossa on yksi suosikki väri kanssa, tollanen hieno vähän erilainen ahvenkuvio. Mut joo, hauska viehe kalastaa ja erittäin tehokas just tuossa matalammassa kasvustoisessa paikoissa. Ja olen täällä itse paljon testannut ja kalastanut, saanut paljon ahvenia. Tämä on ahvenelle suunnattu viehe ensisijaisesti, mutta sitähän ei muut petokalat tiedä, joten kyllä sillä kaikenlaisia petokaloja saa. Ja tälleen lämpimän veden aikaa nytkin kohtaa heinäkuu ja kalathan tälleen illalla nytkin kello alkaa olla 10, niin varsinkin tällaisissa paikoissa, missä on paljon kasvustoa ja lämmintä vettä, niin kalat nousee tosi usein syönnöstämään. Pienet kalat tulee ensiksi tähän pintaan ja sitä kautta myös isommat kalat niiden perässä, ja semmoisissa paikoissa niin on oiva työkalu tää twitching sad. Toki kalat tulee erilaisissa kivikoissa. No ei tarvi välttämättä mitään sen kummempaa rakennettakaan, niin kalat tulee pintaa syömään riippuen vesistöstä, niin sinne nousee aina yleensä illalla tai aamulla. Kalat tekee semmoista, riippuen tietysti säästä, mutta kalat tekee semmoista seilausta siinä pohjasta, välivedestä, pinnasta, että se pitää aina ottaa huomioon, mistä vesikerroksesta milloinkin kalastetaan. Twitching sad, loistava viehe, ei mitään, kande kokeilla. Kiva uittaa kevyillä välineillä ja saalista tulee, se on varma. Kiitos, kireet kaikille ja hyvää kesää. Ja heinäkuu on hieno aika olla vesillä. Varsinkin tällä illalla ja aamulla ja koko päivä. Kiitos. Moi. Rapala. Enemmän ja isompia kaloja.